nyt tulee sitten ihan perusasia niin kuin ohjelman mukaisesti. Ja mä oon ajatellut sen tällä tavalla esittää, eli miten se tutkimus etenee. Niin jos ajatellaan ihmiseloa, niin jos tämä vielä toimisi noin, niin jossain vaiheessa jokainen on tänne maailmaan syntynyt. Ja ensimmäiseksi laitetaan ihminen syntyneiden eli kastettujen luetteloon. Ja tyypillistähän, tai en tiedä tyypillistä, mutta on, ei ole mitenkään harvinaista, että henkilön syntymäaika rupeaa vaeltaa jossain välissä, eli se ei pysy ihan stabiilina. Niin ensisijaisesti se syntymäaika aina otetaan kastettujen luettelosta. Ja kastettujen luettelossa riippuen nyt siitä, että kuinka huolellinen tai kuinka hunsvotti pappi tai kirkkoherra kappala ja apupappi on ollut, niin siellä parhaimmillaan on se kylä ja talo ja, tai mökki ja kaupungissa, niin kaupungin osa, kortteli ja talo, että mistä sen koko perheen sitten löytää, on vanhempien nime ja on ennen kaikkea sen lapsen nimi, mutta kyllä joskus voi puuttua nämä kaikkikin, että on vaan pelkkä päivämäärä, että papilla on ollut jotain uusi ehtoollisviinierä maistelussa tai jotain tällaista. Ja sitten jos te etsitte vallan tuolta Hiskin kautta näitä, tai hyvin paljon Hiskin kautta näitä kastettuja, niin sitten menetätte noin kummien tiedot, eli testes tai fadrar, kun lukee tuolla noissa niin kastettuja luettelossa, niin siellä sitten kerrotaan, että ketkä ovat ne kasteen todistajat, eli kummit, ja niitä voisi olla ihan mielenkiintoista analysoida. Tämä on Uudenmaan Karjaalta, maaliskuun 24. päivä on syntynyt ja 25. päivä on kastettu. Ja Gabriel-niminen poikainen, ja siellä on isä on talollinen Erik Andersson ja äiti on sitten hänen vaimonsa Maria Eriksdotter. Ja siellä on ensimmäisenä kummien joukossa studentten Jonas Lönnström, eli oikein ylioppilas saatu kummiksi, mutta nämä kummit ei välttämättä ole mitään sukua tälle henkilölle. He voivat olla, mutta yleistä oli esimerkiksi aikoinaan, niin, että kirkkoherran naimattomat tyttäret, voi olla, että aviottomatkin. Kirkkoherran naimattomat lapset oli suosittuja kummeja. Ruustinna oli hyvin suosittu kummi. Samoin joku upseerismies tai hänen vaimo, eli ajatus kai meni niin, että saa mahdollisimman komeat kummit, niin menee tässäkin ajassa ja tulevaisuudessa niin asiat paremmin. Ja sitten siellä on talollinen Henrik Andersson. No toi nyt on tietysti tuo Andersson hirvittävä yleinen patronyymi, mutta tulisi heti mieleen, että mahtaisikohan olla Erik Andersson, eli pojan isän velipoika. Ja siellä sitten aina auttaa paikallistuntemus, eli kartta esiin ja paikallinen pitäjähistoria. Eli tuossa mainitaan, että Henrik Andersson on itöttar, niin sitten tietää, että noi on melkein naapurin kyliä oikeassa elämässä, Lohjan Teutari ja tämä Karjaan Bellevue. Sitten siellä on edelleen, niin on Anders Tötteström Iluuju, hustru Maria Eriksdotter ja niin edespäin, ja yksi piikakin sitten Esteri Henriksdotter tuolta Lilltötarista. Eli aina kannattaisi, mä oon ainakin itse, niin näiden ihan suorien esivanhempien kummit selvittänyt sinne jonnekin 1800-luvun alkuun niin kuin sillä tavalla, että keitä he ovat, mikä heidän yhteys siihen lapsen perheeseen on. Onko ne vaan naapureita tai kummeja, saattoi olla kaksi tai reippaasti toista kymmentä. Hauskimpia esimerkkejä on niin epäselvä kirjaus jäljellä, että siitä ei saa tolkkua. Gustav Mauritz Ahnfeldtia pidettiin aikoinaan todellisena naisten miehenä, että kun hän vain astui huoneeseen, niin naiset suurin piirtein pyörtyi onnesta. Niin jos hyvällä tahdon lukee hänen kastettujen luettelua, niin ne kaikki kummit oli naisia. Mut sitä ei voi ihan suoraan sanoa, se on sen verran epäselvä se teksti. Sitten Viipurin hiippakunnassa periaatteessa oli papeilla velvollisuus pitää lastenkirjoja, eli sinne se lapsi merkittiin sitten sen kastettujen luettelon jälkeen. Eli lastenkirjaan merkittiin ne lapset, jotka eivät vielä olleet perheessä rippikoulua käyneet. Ja joskushan saattaa käydä niin, että
se lapsi ehtii kuolla ennen kuin sitä rippikoulua on käynyt, eli välttämättä isä ja äiti ei koskaan näy samalla rippikirjan sivulla lapsen kanssa. Ja näitä ei ole siis tosiaan kaikissa seurakunnissa. Ja sitten kun sä oot rippikoulu iässä ja oikeastaan vähän aikaisemmin, niin sä oot jo siinä iässä, että sä hyvinkin pystyt tuota lähtemään jonnekin piikomaan tai rengiksi, eli työmieheksi, pikkupiiaksi. Eli sieltä voi olla sitten joskus vähän vaikeakin sitä lapsen elämää selvittää siinä alkuvaiheessa, jos siellä on epäselviä muuttomerkintöjä. Tuossa taustalla on erinomaisen selkeä lastenkirja, mutta voitte mennä katsoa vaikka Iisalmen maaseurakunnan 1800-luvun rippikirjoa, kun ne näyttää siltä, että Parvi Kärpäsi on käynyt mustepullossa, sen jälkeen ne on kävellyt siellä lastenkirjan sivuilla. Ei mitään tolkkuu. No, lastenkirjasta tosiaan niin se henkilö siirrettiin sitten rippikirjaan. Ja rippikirjassa perheet esiintyy perhekunnittain, eli se oli väestökirjanpito, mitä seurakunta piti valtion puolesta. Eli maaseudulla yleensä mentiin tällaisessa kylien mukaan aakkosjärjestyksessä, mutta ei välttämättä. Eli saattoi olla myös, että ne oli tällaisessa kinkeripiirien mukaisessa järjestyksessä ne kylät siinä rippikirjassa. Et sen takia on erinomaisen hyvä, että näissä erilaisissa digitaalisissa arkistoissa on myös ne sisällysluettelot niihin rippikirjoihin. Ja kaupungin osissa, niin sitten kaupungin osittain, tonteittain ja kaupungin osittain, kortteleittain ja tonteittain. Ja riippuen nyt siitä, että minkä ajan rippikirjoista puhutaan, niin sieltä rippikirjasta sitä perhettä voi sitten aina seurata ajassa taaksepäin. Eli esimerkiksi tuossa nyt ylimmällä rivillä nähdään, että siinä on torppari, risti on nimeä edessä, eli hän on kuollut tuon rippikirjan olemassaolon aikaan. Ja siinä on syntymäsarakkeen jälkeen on kommeni Fronne, eli mistä hän on tullut tuolle sivulle, niin se sarake. Ja ne voi joskus olla vähän epäselviä, eli siellä saattaa lukea pelkkä vuosiluku ja paikkakunta tai kylä. Eli papit ei välttämättä ajatellut 200 vuotta myöhemmin elävää sukututkijaa pätkän vertaa, eli he merkkasivat sinne nyt sitten vaikka sujuvasti jonkun naapuripitäjän kylän, kun kyllähän ne kaikki nyt tietää, että se sieltä kylästä on kotoisin. Eli paikallistuntemuksen tärkeyttä ei voi liikaa korostaa. Ja siellä aina kannattaa käydä se koko rippikirjan sivu läpi, että jos siellä sivun alalaidassa on sitten vaikka joku syytinkimuoria. Mitä vanhempiin rippikirjoihin mennään, niin sitä huolellisempi täytyy olla, koska niissä ei ole välttämättä se perhekunta niin selkeästi merkitty. Eli siellä voi olla välissä jotain muuta väkeä ja sitten taas niin sitä samaa perhettä. Eli mitä vanhemmaksi mennään, niin sitä epämääräisemmäksi nämä sitten muuttuu. Ja se nyt ei tuossa kuvassa näy, niin sitten kun siellä oikeassa reunassa on nämä pyhällä ehtoollisella käyntimerkinnät, niin niistä sitten voi selvittää näppärästi, jos pappi vaan on ollut huolellinen, että kuinka monta piikaa ja renkiä muuta työmiestä naista on siinä kyseisessä talossa kunakin vuonna ollut töissä. Että niitä voi isossa talossa olla aika huomattavakin määrä. Ja nämä rastit tässä alussa, niin ne kertoo sitten siitä, että miten on osannut ABC-kirjansa ja uskonopin eri kappaleet. Ja niitä on eri aikakausilla niin erinäköisiä versioita niistä. Et kun mennään oikein vanhoihin aikoihin, niin oli paljon enemmän niitä, mitä piti osata. Uudempina aikoina ne sitten vähän virtaviivastui. Ja siinä on 1900-luvun alusta niin rippikirjan sivu, mistä voi sitten löytää esimerkiksi sellaisen asian, mutta ei nyt halua, eli nimen muutos, kun hirveän usein kysytään, että mistä sen tietää, että minkä takia ja milloin joku muutti ja mihin se on merkitty. Niin kun sukunimilaki tuli Suomessa voimaan vasta 1921, niin sitä sukunimen muutosta ei välttämättä näe muuta kuin täällä rippikirjasta. Ja tuollakin näkyy sitten tollaisia, että
1903 otti nimen Salminen, 1906 otti nimen Lahtinen, ei sen kummempaa, ei tarvinnut mitään perusteluita, mutta sieltä saa ainakin sen summittaisen ajan sitten. Eli nimen muutoksia voi katsoa siitä rippikirjasta. Sitten voi katsoa sitä, että aviottomia lapsia, ripityksiä niistä, eli siinä on isoisäni on tossa ja sinne on sitten merkitty, että ripitetty ensimmäisen kerran salavuoteudesta sitä hänen äitiään. Hän oli kyllä amatööri tuolla, joku on tämän varmaan teistä kuullutkin, niin tuolla hänen isosiskonsa, jota jouduttiin ripittää 3 kertaa salavuoteudesta. Mun ukiäiti oli ihan amatööri hänen verrattuna. Sitten sieltä löytyy oikeasta reunasta muutot. Eli minne on muuttanut, ja siinkin täytyy olla sitten tarkkana, että muuttaako siinä samassa rippikirjassa jollekin sivulle vai muuttaako kokonaan johonkin toiseen pitäjään. Ja monesti, että jos se ihminen häviää, niin kannattaa seuraavasta rippikirjasta, ainakin oma kokemus on, niin yksinkertaisesti katsoa sitä samaa kylää uudestaan. Eli voi hyvinkin olla, että routa on ajanut porsaan kotiin, eli se ihminen sitten löytyykin, vaikkei se muuten meinaa sieltä löytyä. Ja vielä sieltä voisi löytää sairauksia ja rötöksiä. Esimerkiksi 3. rivi ylhäältä on Florentin vaimon äpärä, niin siellä lukee traaja rikko ja ruotuvaivainen. Ja noita ruotuvaivaisten tietoja voi sitten etsiä esimerkiksi kirkon ja pitäjän kokousten pöytäkirjoista, missä on sitten määritelty, kuka köyhä tai onneton laitetaan mihinkin köyhään hoitoruotoon, miksikäkin vuodeksi, mitä siitä sitten maksetaan. Ja muistan, että mun sukututkimus on alkanut tältä sivulta, Faija-vainaan kanssa vuonna 88, ja otti kisko kirkkoherran virastossa, ja me tajuttu tuon taivaallis tästä, että se kanslistinainen opasti, ja sitten kun se luki tuonne Florentin vaimon äpärä, jaa, on tainnut nainen käydä ulkomaanmatkalla yksin. Sitten se nauroi. Me oltiin ihan niin kuin, että mitä tämä nyt puhuu. Omiaan. Ja sitten sellainen, kun tehdään naimiskauppoja, niin pääsääntöisesti se vihkiminen tapahtuu sitten aina morsiammen kotiseurakunnassa. Eli siinä seurakunnassa, missä se morsian on kirjoilla, ja pääsääntöisesti se sulhanen ei tule kovin kaukaa. Et mä oon, sitä ei nyt ei voi koko maahan yleistää, mutta mä oon 4 varsinaissuomalaisesta maaseutupitäjästä tutkinut kustakin 100 vuoden ajalta kaikki avioliitot, mitkä siellä solmittiin, niin 8-15% välillä oli ne tapaukset, joissa sulhanen tulee kauempaa kuin kotiseurakunnasta tai kotiseurakunnan rajanaapureista. Eli ainoastaan niin kuin tosi pieni osa niistä sulhasista tulee sieltä jostain kaukaa. Ja sieltä voi sitten katella niitä, että jos sinne kastettujen luetteloon on merkitty se, että siinä esimerkiksi on vihitty tuolla pappilassa ja sitten kerrotaan, että kuka tämän vihkimisen sitten suoritti. Seuraava pariskunta on sitten vihitty näköjään kirkossa. Ja joistain seurakunnista on lähinnä 1800-luvun puolenvälin jälkeen niin olemassa nämä kuulutettuja luettelot, niin sieltä voi sitten käydä katsoa, että ketkä haki nämä niin sanotut kuulutukset. Ja ainakin Varsinais-Suomessa kerrotaan sellaista, että nuoren parin oli syytä mennä kuuntelemaan vähintään niitä ensimmäisiä kuulutuksia. Jos ei mennyt, niin syntyi sairaita lapsia. Tarvassa jo yksi pariskunta ei mennyt ja heti syntyi hullu poika. Eli mikä oli todistettava. Sitten tämä on sellainen, mitä kannattaa metsästää, että jos henkilö muutti paikkakunnalta toiselle, niin hänen piti hakea kirkkoherralta tällainen muuttokirja, joka oli ensi alkuun ihan tällainen muistilapun tyyppinen. Kerrottiin, että kuka muuttaa ja mistä muuttaa. Myöhemmin tuli tällaisia vuosien mittaan muutama päivitetty versio, niin valmiiksi painettui pohjia, mitkä on 2-puoleisia. Eli tässä ensimmäisellä puolella on lähtevä muuttokirja numero 20 vuodelta 1889. Ja tämä on Rymättylässä päivätty, eli Rymättylän kirkkoherra on tämän allekirjoittanut. Ja henkilö on muuttanut sitten
Naantalin maaseurakuntaa, niin sitten tämä on siis Rymättylän ulosmuuttaneiden muuttokirja numero 20. Ja sitten kun sä pariskunta tässä muuttaa perhe, muistaakseni joo, niin sitten kun he saapu perille sinne Naantaliin, niin kirkkoherra Naantalissa käänsi tuon muuttokirjan ympäri ja siitä tuli sitten sisään tuleva muuttokirja se ja se. Eli sillä tavalla siitä kääntöpuolelta pitäisi nähdä sitten se, minne se perhe oikein muutti tai se henkilö siinä uudessa seurakunnassa. Ja näiden muuttotodistusten pohjalta niin papit piti sitten näitä muuttaneiden luetteloita. Ja nämä on tosiaan mainetodistus samalla, eli siellä kerrotaan esimerkiksi, että lukevat sisältä mies kiitettävästi, vaimo välttävästi. Ja aapiskirjaa ja Luterin katekismusta osataan välttävästi, mutta lukusilla, rippikoulussa ja ehtoollisella on molemmat käynyt säännöllisesti ja ovat ulkonaisessa elämässään hyvämaineiset. Näissä muuttokirjoissa tässä versiossa taisi olla jossain välissä painovirhe, kun täällä on sellainen, että ruumiin vikaa, niin siinä olisi pitänyt lukea, että ruumiin vikaa tiettyä ei ole, niin siellä on painovirheen takia lukee ruumiin vikaa tietysti. Sitten papit joku aina alleviivaa sen yli. Ja tässäkin lukee sitten, että tämä muuttokirja sisältää 5 henkeä, lapset ovat siellä toisella puolella, kun ne ei ole tähän järkevästi mahtunut. Ja siellä saattaa sitten olla erinäisiä merkintöjä, jos olit jotain rötöksiä tehnyt, niin ne seurasi sitten, kun hai laivaa, niin me ollaan nyt laivassa huono esimerkki, no ei Itämerellä haita. Ne seurasi sitten, eli siellä saattaa sitten tulevassa pappi merkitä sitten rippikirjaan, että muuttokirjassa numero 20 on mainittu tällainen ja tällainen rötös. Ja sitten kun loppuu se elämä jossain välissä, kannattaa kiinnittää huomiota esimerkiksi tuollaiseen Maunun Kamla Jungfruu. Eli vanha nuori rouva, mutta se nyt ei tarkoita sitä, tuo Jungfruu tässä yhteydessä. Eli hän on kuollut nyt siitä Olderdomsbräklighet, eli vanhuuden heikkouteen. Siellä on sitten naimisissa oleva torppari, 66-vuotias, on sitten kuollut kihtiin. Ja taas jos pelkästään Hiskistä katsoo näitä tietoja, niin menettää ainakin sellaisen tiedon, että mikä on tuon multarahan suuruus ollut. Ja vanhempina aikoina, että onko siellä ollut, onko haudattu kamlakleede tai nyökleede, eli uusien vai vanhojen vaatteiden kanssa. Ja se ei nyt tarkoita mitään sairasta kierrättämistä, niin kuin minä aikanaan luulin, vaan se tarkoittaa sitä, että jos sulla oli tarpeeksi rahaa, varallisuutta ja arvostusta, niin sä saatoit arkun päälle kirkossa hommata sellaisen uuden kankaan, samettikankaan. Jos olit vähän ruppasempaa väkeä, niin sitten laitettiin sellainen, mikä oli ollut jo jossain hautajaisissa arkun päälle. Eli ja varsinkin, että jos se kuolema on joku muu kuin joku Olderdomsbräklighet, eli on vaikka löytynyt kuolleena jäältä tai jotain tällaista vielä dramaattisempaa, niin kannattaa ehdottomasti katsoa sitä alkuperäistä noissa haudattujen luetteloa, että jos siellä olisi enemmän tarinaa tästä kyseisestä tapahtumasta. Ja tähän liittyen nyt, niin ajattelin, kun tässä satamassa kerran vielä tuo netti toimii, niin pari juttua näyttää. Eli otetaan uudestaan se äskeinen sivu. Ja tämä on nyt sitten toisiksi uusin, mitä tästä pitäjästä näkyy. Ja tässä vaiheessa on sitten tämä teksti muuttunut jo suomen kieleksi. Eli siinä on sitten kerrottu, että millaisessa talossa tämä entinen lampuoti asui. Ja huomaatte, että siellä on papilla oli montakin vuotta väärä syntymäaika tuolla lampuoti Alexander Erkin pojalla. Eli nyt hän on tässä just ennen kuolemaa huomannut sitten, tämä kaveri kuolee 1906, niin huomannut, että simskatti, että tuo aika onkin 6 vuodella heittävä. Ja siinä on vaimon tieto, molempien edessä on risti. Ja sitten siinä kerrotaan, että se Florentin oli se ruotuvaimainen raajarikko, niin se on vaimon avioton lapsi. Ja sitten siinä on perheen lapsia ja siellä näkyy nyt sitten ihan yksinkertaisesti vaan vuosilukuja ottanut
tollasen ja tollasen nimen. Eli veljekset on ottanut ihan eri sukunimen. Ja sitten veljesten sisko on ottanut vielä kolmannen nimen ja sitten se mun ukin äiti otti vielä neljännen nimen ja niiden yksi kotoa muuttanut systeri, niin otti vielä viidennen ja sen toinen sisko kuudennen sukunimen. Nämä oli kulma vielä kaiken lisäksi väleissä. Ja sitten kun mennään tänne pikkasen matkaan, niin näistä uudemmista rippikirjoista voi katsoa tällaistakin asiaa, että perheen äidinkieli. Mutta tästä täytyy nyt ottaa huomioon, että on pistetty suomi tälle isälle ja äidille on pistetty ruotsi. Ja kaikki lapset on merkattu sen äidin äidinkielen mukaan, vaikka he oli ihan suomenkielisiä. Eli jos tämä sen takia, että isäni ja ukkini on tuntenut nämä ihmiset elämässä, niin hän tiesi, että ne oli täysin suomenkielisiä, mutta tässä se nyt lukee sitten ruotsinkielisenä. Ja tuolla on sitten vielä nämä merkinnät siitä, että minne sieltä sivulta lähdetään. Eli siinä esimerkiksi lukee UK, ei tarkoita yhdistyneitä kuningaskuntia, vaan uusi kirja ja mukavasti sutattu 125 jotain. Ja siellä on sitten merkattu Pohja-nimiseen paikkaan ja siinä lukee numero 36. Eli se on se lähtevän muuttokirjan numero. Hän on siis 36. henkilö tai perhekunta, joka sinä vuonna muuttaa siitä pitäjästä pois. Ja hänet on merkattu tsaarin tähän ruotuarmeijaan kelpaamattomaksi, sotapalvelukseen kelpaamattomaksi. Mutta siellä ylempänä velipoika sotapalvelukseen kelpaava ja arpa numero 12. Eli kerran vuodessa sitten kuulutettiin paikan päälle kaverit ja mitä pienempi arpanumero oli, niin sitä todennäköisemmin voitti epämääräisen oikeuden palvella sitten. Ja on näitä erinäisiä merkintöjä salavuoteudesta sun muuta. Ja sitten kun lähdetään ajassa taaksepäin, niin tämä nyt on helppo tapaus, kun ovat elämässä samassa talossa asuneet, mutta tuossa on sitten vanha kirja ja se sivunumero. Eli edellisestä rippikirjasta perhe löytyy tuolta sivulta 127. Ja sille ei voi sitten mitään, jos pappi on hutiloinut, että ei voidaan millään löytyä sitä oikeaa sivua. Sitten kannattaa huomioida myös sellainen, että on sellaisia seurakuntia esimerkiksi, että on siellä muuttaneiden luettelossa lukee nyt vaikka sivu 127 ja puhutaan esimerkiksi Porista, jossa oli erikseen kaupunki- ja maaseurakunta, niin sitä ei käytännössä tiedä, että kumpaa se tarkoittaa. Eli sitten täytyy ne molemmat sekä maaseurakunnan että kaupunkiseurakunnan rippikirjat katsoa. Ja sitten kun te lähdette etsimään, niin iski nyt tietysti on kauhean näppärä tapa etsiä jotain, mutta mä otan nyt tollaisen esimerkin, niin sitten täytyy huomioida esimerkiksi tässä seurakunnassa, tuon vanhempi ei tietää, että ole edes olemassa, eli ne on hävinnyt aikojen mittaan, olisiko Turun palosta jotain menneet. Tuon uudempia toisaalta ei diskis löydy, eli on ihan turha etsiä uudempia tapahtumia kuin 1865. Ja näistä kaupungeista saattaa sitten olla sellainen, että jos tämä ei ole kenellekään tuttu, niin tuossa sattumalta on tullut kaksoset, niin siinä kerrotaan, missä se perhe asuu. Eli 7.22.1 on kaikille tuttu, mitä tämä koodi tarkoittaa. Eli 7 tarkoittaa kaupungin osaa, 22 tarkoittaa korttelia ja 1 tarkoittaa tonttia. Eli muurarikisälli Blum asui 7. kaupungin osan korttelissa 22 ja sen korttelin talossa tai tontilla numero 1. Eli kaupungin osa, kortteli ja sitten tontti. Mutta Turku ei olisi sitten Turku, jollei siellä olisi sitten myös niin jotain ihan muutakin. Eli Turussa voi löytää sitten myös esimerkiksi tällaisen merkinnän, että henkilö on syntynyt UAT. Ja jos ei sitä tiedä, tai sitten siinä on UTT, ja se tarkoittaa sellaista asiaa, että ihan niin kuin Stadissa on ollut Töölön tullit, Espoon tullit, sun muut, niin
Turkua ympäröi kolme tulli, eli Uudenmaan tulli, Hämeen tulli ja sitten Rauman suuntaan mentäessä Aninkaisten tulli. Niin tuo palovahti Elias Lokanderin perhe asuu Uuttom Aninkaistulli, eli Aninkaisten tullin ulkopuolella, eli periaatteessa kaupunkikeskustan ulkopuolella, mutta heidät tuettiin kuitenkin Turun kaupungin asukkaiksi. Ja UTT tarkoittaa tämä tiilitehtaan renki herra Jung, asui Uuttom Tavastatulla, eli ilmeisesti jossain suurin piirtein nykyisen Tyksin kohdalla Tavastin tullin, eli Hämeen tullin ulkopuolella. Mutta toi riittää oikeastaan, että kun muistaa, että se 7.22.1, niin kaupungeissa kun puhutaan, niin silloin voi muissakin kaupungeissa olla tämä sama käytös. Eli se tarkoittaa, että kaupungin osa, kortteli ja sitten vielä tuo tontti tai talo. Eli samassa korttelissa saattoi olla useampi talonumero 1, useampi talonumero 2. Ja suosittelen kyllä, että käyttää tätä Hiskiisiin tutkimuksen etenemisessä sellaisena apuvälineenä ja sitten hyökkää katsoa niitä alkuperäisiä asiakirjoja, koska sieltä saa pääsääntöisesti paljon enemmän tietoa kuin pelkästään tätä Hiskiä tuijottamalla, mutta ei kannata niinku turhaan jättää tätä apuvälinettä hyödyntämättä. Mut tällaisista ihan perusasioista niin saa sitten kysellä, mutta minä kiitän tässä vaiheessa ja päästän sinut tänne, sulla on oma konepissi. Kiitoksia.